Mä olen Komosen Esa, mä oon täällä MPS:llä konsulttina psykologian taustaltani ja teen kaikenlaista rekrytointiin riittyvää, että henkilöarviointeja ja rekrytointeja, suorahakuja ja uravalmennuksia, monenlaista mahtuu mun repertuaariin. Mä näkisin, että parasta mun työssä on se työn aika vahvakin itsenäisyys. Et mä saan itse määritellä pitkälti, että minkälaiseksi mun päivä ja viikkokalenteri muodostuu ja saan tavallaan olla tietyllä lailla oman itseni herra, vaikka totta kai tässä asiakkaille sitä työtä tehdään. Mutta kyllä se itsenäisyys on tosi vahva ja oon huomannut, että se mulle sopii. Tyypillistä työpäivää ei ihan pysty suoraan sanomaan, mutta keskimääräisesti niin se sisältää joitakin haastatteluja ja asiakkaiden kanssa yhteydenpitoa. Ja siihen myös semmoista kirjallista tekemistä mahtuu, että usein niitä arviointiraportteja myös kirjoitetaan. Jos ei nyt ihan joka päivä, niin useampana päivänä viikossa. Mä teen hyvin monipuolisesti yhteistyötä eri yritysten kanssa. On suuria yrityksiä, kansainvälisiä yrityksiä, pörssiyhtiöitä, sitten on myös ihan pieniä ja myös toimialoilta niin on aika laajasti. Että meillä on se hyvä puoli, että meillä ei sillä lailla joudu suuntautumaan johonkin tiettyihin asiakkaisiin tai tietylle toimialalle. Että saa tehdä laajasti monipuolisesti. Meillä on mukavaa yhdessä täällä, kun on toimistolla, niin on hauska heittää juttua ja aina saa apua, jos tarvii. Ja toisaalta myös sitten saa tarjota omaa apuansa, mikä sekin on ihan mukavaa. Sellainen yhteistyö korostuu meillä varmastikin keskimääräistä enemmän, jos tämmöisistä konsulttifirmoista puhutaan. Tuleville kollegoille mä haluaisin sanoa, että varsinkin jos tulee vähän eri taustasta, niin haluaisin sanoa, että kyllä tämä konsulttihommakin, niin tämä on loppujen lopuksi hyvin ihmisläheistä hommaa. Ja tässäkin, koska meillä on niin laaja tämä meidän tehtävän kuva, niin me päästään myös tekemään sitä ihmisten tukemista ja auttamista myös heidän urallaan ja heidän elämässään. Että, tästä löytyy myös hyvin sitä palkitsevuutta. Jos olet yhtään miettinyt, että tämän kaltainen työ voisi olla sulle sopiva tai tämä voisi olla mielenkiintoinen, niin hae tän. Laita hakemus sisään ja käydään sitä keskustelua ja annetaan sulle lisäinfoa siitä, että mitä tämä voisi sulle tarjota.